Hola. Mä oon Dr. Westman. Valetohtori ja seikkailija. Minut on valittu Kepan vapaaehtoisohjelman ETVON kautta vapaaehtoistyöntekijäksi Nicaraguaan vuodelle 2015. Me on iloinen ja seikkailun haluinen. Ei kuule henkinen, mutta haluinen myös. Nuoresta iästäni huolimatta olen ehtinyt kokemaan paljon. Aina Rovaniemeltä Fuengirolaan ja New Yorkista Buenos Airesiin. Minun suonet on täytetyt kulkurin verellä, johon on myös absorboitunut aimoannos latinalaista lämpöä, ystävällisyyttä ja intohimoa. Tämä YouTube-kanava seuraa minun seikkailuja, elämää ETVONa, työssä ja sen ulkopuolella. Tervetuloa matkaan!